Purkakaa! Siellä oli äsken Höylä 3 peräkkäistä huipputorjuntaa. Vittu mikä tilaa. Höylä otti nyt aika tiikerellä. Otti kyllä joo, saatana hyvin. Hyvä Harry! Vastaille taas. Hyvä, että silleen kunnalla sekalla olisi ollut niinku vähän. Niinpä. Nyt on kameratila, tää on pahoin vibraatio. Se ei äsken ollut päällä. Niin, sit tuli sen takia tuli tilanne. Oi. Kato nyt heti. Niin. Nyt menee roiskimaan. Nyt pelaa. Oi, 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 oi. Hyvä syöttö mulle. Rauhoita vaikka. Hyvä on, vielä. Mitä? Ylös välistä. Pystyy. Kameramies meni. Hei. Kole! Hyvä oli Niko! Loistava. Hyvä Niko! Hyvä oli Arttu juoksu. No nyt kuvataan tällä hetkellä 2 kilon maalia. Tässä ollaan kulmaa antamassa. Tulee. Älä. Siellä soi. Ei soinut. Lähellä oli.